Ite vanha Väinämöinen teki jolla venettä. Laito porta laulamalla, puhuu kolmia sanoo. Parras puuta pannessa, eri karttalit tehdessä. No läksipä tuonelta oroa, maan alalta vientiötä. Sitten huuti he ja huutti, sittenpä huuti he ja huutti. Tuos venettä toinen tytti, lautto on maan alan lapsi. Toinen tyttö se toho ruupi, kalmarimmet kalkutaakin. Venet täältä tuotaneen, kuulsyys sanottaneen. Mikä sun maan alle saatto, ilman tauen tapamatta. Mun surman muurentamatta, mun surman muuren.